Nuorten mielenterveyshaasteet näkyvät vahvasti myös nuorisotyöntekijän arjessa Pohjanmaalla, Etelä-Pohjanmaalla ja Satakunnassa. Mutta kyllä ne niin kuin näkyy, että ne lisääntynyt on niin kuin mielenterveysongelmat nuorilla. Nuorten mielenterveysongelmat ja semmoinen ahdistuneisuus on tällä alueella kyllä niin kuin isoa, ja se näkyy monella lailla. Se näkyy tuossa moniammatillisessa yhteistyössä kyllä ja siinä, että millaiset nuorten asiat niin kuin työllistää. Just semmoista sosiaalista ahdistumista, että jännitetään hirveästi tilanteita ja, tai että yhdessä pitäisi vaikka syödä tai yhdessä pitäisi joku toimintatuokio pitää, niin ei pystytäkään tulemaan siihen tilanteeseen. Että. On ihan niin kuin puhtaasti se arkirytmi sekaisin, että pitää niin kuin lähteä siitä liikkeelle, että mitä sä teet, kun sä aamulla nouset ylös ja mitä syvää tehdä. Ja sitten semmoinen niinku asioiden hoitaminen, just niinku, että ei voi mennä kauppaan, kun siellä on niin paljon ihmisiä ja niinku, niinku ne sosiaaliset tilanteet ahdistaa. Ei oikein tiedä, miten pitäisi toimia tai tehdä, ja ehkä se kynnys on niinku pyytää sitä apua. Tänä päivänä näkyy ne mielenterveysongelmat just semmoisena niinku pahoinvointina, joka voi olla semmoinen tilanne, että kaikki on ihan hyviä, sormia napsauttamalla se muuttuu niin, että täällä rupeaa tappeleen tai joku flippaa ihan täysin. Tai siis et niinku... Ja sitten mä en tiedä, onko se vähän jotenkin niin, että monet aina, tai tuleeko se sieltä kotoa jotenkin se, että kyllä suomalaiset pärjää itse ja on pärjättävä itse ja me ei pyytä muuten apua ja tällä tavalla, että se kynnys tavallaan niin kuin sanoa, että hei, mulla on vaikka paha olla tai mä oon rikki. Monella paikkakunnalla on haaste saada apua, vaikka sitä pyytäisikin. Jos haluaa apua, niin sitä ei saa. Että se on ollut siitä asti, kun mä oon ollut nuori ja edelleen se on yhtä huono. Ja itse tosiaan, kun oon päihde- ja mielenterveyspuolen käynyt lähihoitajana, niin se on aika huolestuttava, että osastopaikatkin on kuulemma 40% tippunut. Että vähennetty selkeästi, mutta mitään ei ole tullut tilalle. Että moni sanoo, siis nuoristakin on sanonut, että huumeita saa helpommin kuin apua mielenterveysongelmiin. Kun apua ei saada muualta, niin nuorisotyöntekijän rooli taipuu moneksi. Me ollaan niin kuin äitinä ja isänä ja tuomarina ja lääkärinä ja terveydenhoitajana ja kummina ja kaverina ja... Se on niin laaja, että siinä pitää osata niin kuin hypätä niin nopeasti eri juttuun ja pitää tietää vähän kaikkea. Ja sitten kumminkin pitää olla se, joka tää huutaa, että nyt suu kiinni ja lopettakaa. Niin kuin, että. Kyllä, ja ei liikaa tuoda niitä omia mielipiteitä niin kuin julki. Vähän niin kuin myöntäillä tietenkin aina tilanteen mukaan ja koittaa päästä sinne nuoren sisälle. Toki myös se, että mikä on myös hieno asia on, että nykyään puhutaan paljon enemmän niistä ja sen huomaa, että nuorten keskuudessa, että he puhuu keskenään, puhuu kavereiden kanssa, että ei ole enää sellainen tabu, että puhutaan mielenterveyden asioista tai vaikka, että joku on käynyt terapiassa. Diakin huono-osaisuus Suomessa karttasivustosta näkyy isot erot naapurikuntien välillä. Mitä isompi luku, sen huono-osaisemmaksi ihmiset kokevat itsensä alueella. Tiedot perustuvat useampaan huono-osaisuutta mittaaviin tilastoihin, kuten esimerkiksi pitkäaikais- tai nuorisotyöttömien tai itsensä yksinäiseksi kokevien osuuteen. Kartasta huomaa, että varsinkin ero Pohjanmaan ja Satakunnan kuntien välillä on huomattava. No ensimmäisenä tulee kyllä mieleen, että onko tilasto tai kyselyihin vastattu rehellisesti, että onko siellä vaan peitelty, että ei mikään ole. Tai... Vai onko se ihan oikeasti näin? Alltså är ju helt otroligt om det är så där bra som statistiken. Säger men. Mitä sitten Pohjanmaalla on erilaista kuin Satakunnassa? Jag skulle säga att vi har väldigt bra nätverk i Närpes. Alltså att ungdomar som är på glid eller på väg att lämna skolan och sånt där så fångas upp jättefort. Om någon har problem så är det ju som snabbt att allihop vet om att man kan gå lätt och om det sprids eller om det sånt. Alltså det är ju liten ord. Alla känner alla. Någon känner någon som sitter hemma och så.
så kommer det fram till då, de som behöver veta helt enkelt att nu är... Jag tror nog att... Man kan inte riktigt gömma sig i närpes. Nej, det är svårt. Det är svårt det som håller sig och vara hemma sitter det länge och ingen ska veta om det. Det var bra som du sa att det är många ögon. Att det är som att det följs med hela tiden, att från lågstadiet att man släpper inte dem till de börjar i gymnasiet. Att de får ni som hela yrkesskolan, att de får som klarar sig själv. Att vuxna som finns med där och som frågar. Ja. Och de vet vart de ska vända sig också, men att de vet när det är dags, när de behöver den där hjälpen oftast. No mä edelleenkin jotenkin allekirjoitan sitä, että kyllä me omistamme pidetään huoli. Et se just, että kun täällä tavallaan niin kuin kaikki tuntee toisensa ja just vaikka jos ajatellaan jotakin työllistymistä tai tämmöistä, niin sitten kyllä hyvin moni haluaa, niin kuin, voisiko sanoa, että haluaa auttaa miestä mäessä. Kun niin kuin sanotaan näin, että periaatteessa kaikki nuoret voivat hyvin täällä, mutta sitten ne jotkut, jotka eivät voi hyvin, niin ne voi tosi huonosti. Mutta sitten meillä on hyvä, meillä on ollut tosi hyvin tämä psykososiaalinen yksikkö täällä meillä. Eli on päässyt tosi hyvin matalalla kynnyksellä heti, on saanut apua ja on saanut mennä puhumaan jollekin psykologille tai suoraan psykiatriselle lääkärille ja on saanut apua.